Joo, mutta mä aloittelen tästä nyt tämän oman osuuteni, jonka nimi on Vapaus, veljeys, tasa-arvo, piratismi yhteiskunnallisena ilmiönä. Mä ajattelin lähestyä, että piratismi on siis niin kuin sen kautta, että miten tekijänoikeuslakien rikkominen lisää vapautta, veljeyttä ja tasa-arvoa. Ensin hieman määritelmiä. Tässä esityksessä, kun puhun piratismista, niin tarkoitan tekijänoikeuslakien rikkomista digitaalisessa ympäristössä. Jätetään fyysinen piraattikopioiden myynti ja muu tällainen nyt tämän määritelmän ulkopuolelle tällä kertaa. Ja sitten kun puhun piratismista, niin tarkoitan tässä yhteydessä, niin tarkoitan sellaista, jossa lain rikkojalla ei ole suoraa ansiotarkoitusta, eli ei myydä toisten teoksia, vaan ainoastaan jollakin tavalla käytetään niitä sillä tavalla, että se tulos on saatavilla ilmaiseksi. Tai ainakin se, tai ainakaan se, sen itse teoksen kopion tai muokatun version levittäjä ei ota sitä rahaa. Ja sitten ylipäänsä, miksi puhua piratismista, sanotaan piratismi, sillähän ehkä tässä viime aikoina alun perin tarkoitettiin ennemmin kaupallista piratismia, mutta sitten viihdeteollisuus alkoi kutsua tavallisten ihmisten tätä nettilatailua piratismiksi, ja sitten ihmiset, jotka kiinnostuivat siitä niin kuin poliittisessa mielessä, niin kauppasivat sen termin omaan käyttöönsä ja rupesivat kutsumaan itsensä piraateiksi ja harrastamaan omien sanojensakin mukaan piratismia. Eli se on vain sana, jota ei sinänsä pidä hävetä, että mä ihan mielelläni määrittelen sen sanan uudestaan positiiviseksi, kun jotkut on määritellyt sen ensin negatiiviseksi. Aloitetaan vapaudesta. Eli ihmiset haluavat vapauttaa teosten käyttöä, koska kuka jaksaa selvittää jokaisen käytön laillisuutta. On ensinnäkin paljon sellaista teosten käyttöä, niin kuin puhutaan nyt muokkauksesta, erityisesti fanikulttuurista ja muusta. Ja sitten myöskin sellaisista teoksista, mitä ihmiset on laittanut ihan, siis ne tekijät itse on laittanut saataville nettiin, mutta niissä ei oikeastaan mitään signeerauksia tai ei voida tietää, kuka se alkuperäinen tekijä on, mutta voidaan ehkä olettaa, että se haluaakin sen leviämään, mutta sitä ei voi tietää. Jos haluaisi niin kuin varmasti noudattaa lakia, niin pitäisi aika paljon selvitellä, miten se menee. Sitten ihmiset haluaa vapauttaa teosten käyttöä, koska on mukavaa väsätä jotain omaa luovaa ja näyttää sitä muille. Ja se, mikä on jonkun ihmisen mielestä luovaa, yksittäisen henkilön mielestä luovaa, niin se on tietysti siten eri asia kuin mikä on niin kuin yhteiskunnan tunnustamaa taidetta tai ikään kuin arvokasta kulttuuria, mutta se on kuitenkin sille ihmiselle tärkeää ja sen takia se haluaa tehdä sitä. On myös mukava käydä keskustelua netissä ja teosten vapaa käyttö helpottaa sitä keskustelua. Palaan tähän myöhemmin enemmän, mutta kun kommentoidaan teoksia, niin silloin niiden teosten pitää, se että ne teokset on saatavilla, niin helpottaa se teosten kommentointi. Ennen tässä ei oikeastaan ollut ongelmaa, koska vapauden harjoittaminen tapahtui lähinnä yksityisessä piirissä, eli se teosten käyttö tehtiin paljolti semmoisessa pienessä piirissä, johon tekijänoikeuslaite ei oikeastaan vaikuttanut, että meni sen laillisen yksityiskäytön piiriin. Mutta nykyään sitten internetin myötä on ollut paljon helpompaa ruveta tekemään kaikkea julkisesti, ja ihmiset on ruvennut tekemään julkisemmin sitä, mitä ne ennen teki yksityisemmin. Ja ihmiset haluaa käyttää teoksia julkisesti sen takia, että ensinnäkin omia kiinnostuksen kohteita halutaan levittää muille, halutaan, että muutkin kiinnostuu niistä, niin kuin aina on tehty, mutta nyt se tapahtuu jotenkin julkisemmin. Tuttujen kanssa kommunikointi kaiken kaikkiaan on nykyään aiempaa julkisempaa, että Facebook-kommentit jollekin kaverille, niin kaikki muutkin kaverit, ja ehkä niiden kaverienkin kaverit näkee ne. Laitetaan joku kavereille tarkoitettu juttu YouTubeen, missä periaatteessa kuka tahansa voi löytää sen. Kaikki tämmöinen, laitetaan valokuvia omasta lomareisusta johonkin nettiin, kuka tahansa voi periaatteessa löytää ne, vaikka ne onkin tarkoitettu vaikka käytännössä ehkä muutamia ihmisiä vaan kiinnostaa ne. Esimerkiksi useimmilla YouTube- tai suurimmalla osalla YouTube-videoista on alle 100 katselukertaa, eli sen osoittaa, että ne on todennäköisesti suunnattu aika pienelle piirille. Mutta kuitenkin, jos joku tuntematon kiinnostuu asiasta, niin se koetaan mukavaksi eikä kiusalliseksi, että jostain omasta väsäyksestä tai jostain, niin on ihan mukava saada muitakin ihmisiltä kommentteja, jos joku sattuu sellaisen näkemään. Mutta tähän nyt tulee sitten lain kannalta ongelma, että sehän on julkista, eli se netti on joukkotiedotusväline, ja lain kannalta se, että joku pistää niitä jotain
juttuja nettiin, niin on sama kuin ne lähetettäisiin Yleltä telkkarista. Ja tämä nyt on sinänsä ongelma, koska sitä, että tavalliset ihmiset laittaa lähipiirilleen jotain oman luovan työnsä tuotoksia, jossa hän on ehkä käyttänyt muiden aiempia teoksia jollain tavalla hyödyksi siten, että se on laitonta tai vastaavaa. Joku pistää omat lomakuvat YouTubeen ja pistää siihen taustalle lempibiisille soimaan, se on laitonta, mutta se on lain kannalta sama, että se otettaisiin Yleltä, mutta käytännössä tämä nyt ei oikein enää vastaa sitä niin kuin ihmisten arkikokemusta siitä asiasta. Tekijänoikeuden perussäännöt nettiajalla onkin kuin suoraan George Orwellin kirjasto vuonna 1984, jossa oli nämä tunnuslauseet, vapaus on orjuutta, tietämättömyys on voima ja sota on rauha. En muuten tarkistanut näitä, tämä on varmaan menikö oikein, tämä on ulkomuistista. Mutta mennään nyt näillä. Eli tekijänoikeuden perussäännöt nettiajalla kaikki on kiellettyä, se on vähän sama kuin että vapaus on orjuutta. Että jos tavallaan se viesti tältä viehteollisuudelta on se, että jos vapaus pääsetään valloilleen, niin seuraa vain tällainen luovan työn tekijöiden joutuminen orjuuteen, jossa heillä ei ole mitään päätäntävaltaa mihinkään ja kaikki muut vievät heidän teoksensa ja leipänsä ja näin poispäin. Että niin kuin enemmän vapautta nähdään siis lähtökohtaisesti niin kuin negatiivisena. Sitten toinen on se, niin kuin, että älä ole luova, älä yritä tehdä itse mitään, jos käytät jonkun muun teoksia jossain, niin se on laitonta. Älä tee itse mitään, ole vain passiivinen kuluttaja. Viihdeteollisuus kertoo sinulle, mitä sinun pitää kuluttaa kovalla mainosrahalla. Eihän se halua käyttää niitä mainosrahoja hukkaan, vaan se on kauheaa, jos viihdeteollisuus käyttää hirveästi rahaa mainontaa, että ihmiset ei noudatakaan niitä mainoksia, vaan keksikin ihan itse jonkun muun ruokin itse, niin kun ne mainostaa itse kavereilleen ja verkostoille ja tuttavilleen, ja joku tulee sitä kautta suosituksi ilman, että siihen on käytetty mainosrahaa, niin tämähän on tietysti se viihdeteollisuuden kautta kauhean ongelma. Että pitäisi olla vaan niin kuin tietämätön oikeuksista, eikä yrittää itse mitään. Sitten liity teostoon, eli on vähän sama kuin, että sotaan rauhaa. Ole tulee mukaan tähän viralliseen järjestelmään, joka vastustaa piratismia. Jos et tee näin, niin se on oman etusi vastasta. Sota piratismia vastaan on edellytys ikään kuin rauhalle. Ja se sotahan on loppumaton näillä näkymin samalla tavalla kuin tässä kirjassa vuonna 1984. Jos liittyy teostoon, niin me ei saa laittaa omaa musiikkia omalle nettisivulle. Aivan, ilman erillistä lupaa. Ja sitten se niiden vähien vapauksien käyttö, mitä teosteen liittyen edes on, niin sekin on jo riski. Koska missä menee esimerkiksi sitaatin raja, mikä on vielä hyväksyttävä sitaatti. Tekstien osalta siihen on suht vakiintunut käytäntö ollut. Mutta esimerkiksi videopätkien ja musiikin osalta, niin en ainakaan uskaltaa laittaa oikein yhtään mitään pätkää, koska aina siitä voi joku niin kuin, sitä ikinä tiedä. Se niihin suhtaudutaan paljon tiukemmin. Käytännössä sitaattioikeutta ei mun mielestä ole musiikin eikä elokuvien suhteen esimerkiksi. Tai missä menee julkisen esittämisen raja, että montako ihmistä voi olla yleisön, saako kavereiden kanssa järjestää leffajuntoja, jos siitä on Facebookissa kutsu, joka on kaikkien nähtävillä. Silloin se voidaan katsoa julkiseksi tilaisuudeksi, vaikka sinne olisi tarkoitus hankkia vain joku pieni porukka. Siis tällaisia ongelmia tulee, kun tämä yksityisen piirikunnan toiminta on julkisempaa. Tai milloin parodia on riittävän erilainen ollakseen niin kuin hyväksyttävä parodia. Ja entä jos sitten saakin juristit niskaansa. Se ei hirveästi kannusta luovuuteen, jos haluaisi tehdä jotain niin kuin uudenlaista, ja sitten siinä on riskinä, että saa jonkun megayhtiön juristit kimppuunsa. Saanko olla luova vai joudunko oikeuteen? Se on se kysymys usein nykyään. Jos niin kuin haluaa toimia lainmukaisesti. Ja sinänsä ymmärrettävää on, että monet ei toimi. Ja sitten jos haluaa oikeasti selvittää tekojensa laillisuutta, niin totesin jo, että se on hieman monimutkaista. Tässä siitä lisää. Tässä on lainaus tekijänoikeuslain 94a-pykälästä, jossa kerrotaan, milloin, miten saa käyttää valokuvaa ja milloin. Alkaa ihan niin kuin yksinkertaisesti tolleen, että valokuvailla on yksinomainen oikeus määrätä valokuvasta muuttamattomana tai muutettuna, yksi valmistamalla sitä kappaleita, kaksi saattamalla sen yleisön saataville. Oikeus on voimassa 50 vuotta, kun on kulunut sen teoksen päättymistä, nämä kuva valmistettiin. Mutta sitten seuraa pitkää litania pykäliä, että tässä pykälissä tarkoitettuihin valokuviin sovelletaan vastaavasti, mitä bla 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 näissä pykälissä ja momenteissa ja kohdissa sanotaan. Ja jos haluaisi oikeasti tietää, että
että mitä jollekin valokuvalla saa tehdä, mitä siihen niin kuin liittyy. Ja nyt pitäisi lukea nämä kaikki pykälät, mihin tässä viitataan, ja sitten niissä pykälissä viitataan vielä toisiin pykäliin, ja pitäisi tuntea koko tekijänoikeus laki läpi kotaisin, että tietäisi, mitä sille luvalle voi tehdä. Ja viimeisimmän suuren tekijänoikeuslain uudistuksen, joka Lex Karpelanakin tunnetaan, niin yhteydessä siis ihan oikeusoppineet nosti esille tämän epäkohdan, että laki on mennyt heidänkin mielestään turhan sekavaksi, kun sitä on muutettu tipoittain ja että hankaloittaa sen lakin perehtymistä. Tässä vaiheessa otan tämmöisen pienen visuaalisen havainnollistamisen tästä. Eli tekijänoikeuslain pykäläviittaukset, että kuinka paljon siellä viitataan eri pykäliin. Eli tekijänoikeuslain pykäläviittaukset näyttää täältä. Eli menee, tässä on niin kuin, jokainen viiva vastaa sitä, että jotain, jossain pykälässä viitataan johonkin toiseen pykälään, mutta tätä asiaa koskee myös siinä ja siinä pykälässä sanottu asia. Tämä on aivan hirveä sekamelska. Mistä tämä kuva on? Onko se tehty? En. Keltä hän on tekijänoikeudet? Tämä on ihan vapaasti ollut jaossa aiemmin tämmöisellä sivustolla kuin tekijänoikeuskaappausten valvontakeskus, joka siis on parodia, eikä niin kuin vastine tekijänoikeudessa valvontakeskukselle. Siellä sivuilla oli tämmöinen joskus, mä en enää muista mistä mä nyt tän olen saanut, tämä ei enää siellä sivuilla kyllä ole. Ja sitten tähän voidaan sitten vertailun vuoksi ottaa tieliikennelaki, nimittäin jos tieliikennelaki näyttäisi samalta kuin tuo tekijänoikeuslaki, niin kukaan ei ymmärtäisi liikennesäännöistä mitään, mutta sen sijaan me voidaan tästä katsoa lukua liikennesäännöt ja nähdään, että ei siellä ole niitä, se on hyvin selkeä, ei siellä ole pari viittausta johonkin harvaan muuhun pykälään. Siinä on hyvin rakennettu, tämä on tieliikennelakin esimerkki niin hyvin selkeästä laista ja tekijänoikeuslaki on esimerkki hyvin sekavasta laista. Aikaisemmin tekijänoikeuslaki saikin vähän olla sekava, koska sen kanssa joutui tekemisiin lähinnä ammattilaiset kustantajat, erilaiset yhtiöt, jotka kaikki sopimuksia keskenään. Mutta tämän netin myötä tekijänoikeuslaki koskettaa yhä enemmän tavallisten ihmisten arkipäivää, sen takia on äärimmäisen huono asia, että se on näin monimutkainen. Tässä tosiaan kai viittasikin noihin rajakustannuksiin siltä osalta, mikä oli kirjojen levittämisen osalta, mutta viittaan nyt vähän toisella tavalla, että rajakustannukset sen osalta, että kannattaako olla luova vai ei, niin tulee hyvin suuriksi, jos haluaa todella toimia laillisesti. Esimerkkinä tuossa meidän kirjassa mainitaan dokumentti, jonka varsinaiset tekokustannukset oli $200, mutta kustannukset oikeuksista dokumentissa oleeseen musiikkiin ja videopätkiin sun muihin oli $400,000, milloin käytännössä tekijänoikeudet on aivan selkeästi muodostunut hyvin suureksi haitaksi luovan työn tekemisessä. Ja totta on, että harrastelijadokumentti, joka vaikka kommentoisi elokuvia tai kulttuurimaailmaa jollain tavalla, niin semmoista on aika mahdoton tehdä, koska se maksaisi niin paljon, niin kuin siis, että käytännössä pitää tehdä laittomasti. Ja toinen juttu on sitten se, että netissä leviää paljon tekstiä, kuvia, videoita, joiden tekijöitä se ei luultavasti ollenkaan haittaa, että ne leviää siellä, mutta mistä sen tietää. Oletusarvoisestihan se on se, että se haittaa tekijää, ja tekijä, eli se on erikseen sallittu, niin sitä ei saa kopioida. Mutta on paljon kaikkia tämmöisiä sivustoja, niin on erilaisia ihmisten hauskoja kuvanmuokkauksia tai humorikuvia. Kaikki tällaisia YouTube laitetaan kaikkia omia videoita, sitten levitetään eteenpäin toisella sivustoilla ja näin poispäin. Ja tekstiä samoin. Ja useimmille näiden tekijöille, jotka näitä harrasteluksia tekee, niin se on ihan ok, mutta jos haluaisi noudattaa lakia oikeasti, niin silloin niitä ei voisi levittää eteenpäin, koska ei voi olla varma. Yleensä niissä ei ole mitään tekijän nimeä eikä mitään, sitä ei tiedä. Käytännössä siis, jos haluaa noudattaa lakia, niin lain piirissä toimiminen rajaa ilmaisun vapautta aika reippaasti. Tästä tullaankin sitten semmoiseen
konseptiin, että kun joka miehen oikeudet, että pitäisikö niiden olla netissä tekijänoikeuksien suhteen. Jos esimerkiksi ihmiset haluaa jakaa hyviä tai hauskoja teoksia tuttujen kanssa, ja jos joku tuntematonkin näkee, niin se ei haittaa. Ja tämä on semmoinen ihmisten mielestä reilulta tuntuva periaate, joka miehen oikeus dekalta, niin periaate, jossa niin kuin tämmöinen tietynlainen reilu käyttö on sallittua, tämmöinen kohtuullinen käyttö, että toisen maille ei voi niin kuin mennä perustamaan jotain, ei voi tehdä avohakkuita toisen mailla noin vaan, mutta voi käydä keräämässä marjoja samalla tavalla, niin olisi semmoinen joka miehen oikeus, että ei voi perustaa myydä jonkun tekemään teosta, ruveta kilpailemaan oikein kustantajien kanssa, mutta saa levittää teoksia niin kuin tuttujen kanssa ja vähän tuntemattomillekin. Halutaan myös voida kommentoida yhteiskuntaa luovasti muiden teoksia hyödyntäen, että on tänne esimerkiksi sellaisia poliittisesti motivoituneita videoita. Yksi varmaan kuuluisimmista on se, missä on leikattu George Bushin ja Tony Blairin puheista pätkiä niin suun liikkeistä ja sitten taustassa sellainen rakkausalue, niin ikään kuin laulaa sitä rakkausalua toisille. Ja tämän tyyppinen kulttuuri, se on sellainen niin reilu tapa, mikä ihmisen pitäisi sallia sananvapauden nimissä, mielipiteenvapauden nimissä. Tällä hetkellä se on lainonta, mutta tähän voisi jonkunlaisen jokamiehen oikein, joka sen sallisi, niin tehdä. No sitten, mitä yhteistä on kalja-ankurilla ja raivoavalla Hitlerillä? On seuraava kysymys. Ja vastaushan on tietenkin se, että niillä on yhteistä se, että molempia on yritetty sensuroida tekijänoikeuksien perusteella. Eli kalja-ankkuritapaisessa, jossa uutisankkuri joi tämmöisen tempun uutislähetyksessä ja joi siellä ikään kuin olutta, niin videoita pistettiin siitä tietysti heti nettiin. Yle ei laittanut sitä lähetystä Yle Areenaan, niin heillä on tietysti oikeus, mutta se meni levisi YouTubeen ja sitten Yle lähetti YouTubelle pyyntöä, että poistakaa nämä videot YouTubesta. Ja pari videota poistettiinkin, mutta sitten kun se vaan levisi siitä huolimatta, niin ne tietysti luovutti, mutta siis yrittivät ikään kuin julkisuuden hallintaa tällä tavalla, että on nolotapaus, ei haluta, että se leviää, yritetään tekijänoikeuksien perusteella tehdään pyyntöä, että voitteko poistaa sen palvelusta, yritetään sensuroida. Toinen on sitten, tuo Hitler-kuvakaappaus ei ole siis oikea Hitler, vaan on elokuvasta Perikato, jossa on tämmöinen kohtaus, missä Hitler raivoaa alaisilleen, ja tästä on sitten syntynyt tämmöinen nettihitti, jossa ihmiset on laittanut siihen kohtauksen omia tekstityksiä, jossa sitten Hitler raivoaa milloin millekin asialle, mikä on sitten niiden ihmisten mielestä hauskaa. Nämä videot sai olla rauhassa monta vuotta, niin sitten yhtäkkiä elokuvan tuotantoyhtiö päätti, että nyt riitti, ja käski YouTubea poistamaan ne videot, ja YouTube pois. No, sitten tietysti heti sen jälkeen ensimmäisenä ilmestyi YouTuben video, jossa Hitler raivosi Hitler-videojen poistamisesta. Eli voi sanoa, että molemmista logiikoista sensuuri jokseenkin epäonnistui, mutta kuitenkin sillä, varsinkin tässä Hitler-videotapauksessa, niin saatiin ihmisten saatavilta paljon joksikin aikaa ainakin niin pois paljon sellaisia videoita, jotka oli ihmisten mielestä hauskoja. Eli se huumori niin kuin evättiin ihmisiltä ja vaikea keksiä perusteluita siihen, että oli kuitenkin saanut olla siellä ihan rauhassa ja pitkään. Ehkä siellä firmassa joku johtaja vaihtui tai jotain. Fanikulttuuri myös liittyy tähän, on musiikkivideoita leikataan pätkiä jostain TV-sarjasta, laitetaan joku biisi taustalle, on fanifiktioita, kirjoitetaan kirjan maailmaan liittyviä tarinoita, erilaisia kuvanmuokkauksia fanisivustoja, millä otetaan kuvia siitä teoksesta ja vastaavaa. Hyvien teoksia niin kuin mainostetaan jakamalla niitä. Se on niin kuin fani, varsinkin nuoremman sukupolven mielestä, että fanittaminen on sitä, että levitetään sitä teosta, mitä fanitetaan tavalla tai toisella. Tekijöiden yhteyden ja levittäjäyhteyden, tuotantoyhteyden reaktiot vaihtelevat, jotkut rajoittaa sitä fanikulttuuria ja toiset sallii. Yksi esimerkki tästä on Harry Potter-fanisivustot, joita alun perin ahdisteltiin erilaisista siitä, että esimerkiksi tämmöisiä promokuvia tai vastaavia laitettiin niille sivustoille ilman lupaa. Ja myöskin aluksi näitä ihmiset kirjoitti Harry Potterin maailmaan sijoittuvia omia tarinoitaan. Niitäkin aluksi yritettiin ahdistella trailereita, elokuvatrailereita, vuodettiin niille sivustoille, ne levittiin luvattu, mutta siitäkin yritettiin ahdistella. Mutta sitten
mikä luultavasti myös kirjailijalle menee tästä pieni kiitos, niin muuttivat sitten tätä suhtautumistaan, kun totesivat, että hei, näähän on faneja ja nämä tykkää tässä tietysti, ja nämä yrittää vaan niin kuin, tuoda ilmi sen omalla tavallaan, mitä ne tykkää siitä. Ja niinpä nämä suositummat Harry Potter vain esimerkiksi muuta tämmöisistä ahdistellusta piraateista elokuvayhtiön kumppaneiksi, jotka nykyään saa niin kuin suorastaan eksklusiivisesti julkaista jotain juttuja etukäteen, ja joita ei enää näistä fanittamisista ahdistella. Yksi esimerkki fanikulttuurista, japanilainen animaattori anime, jossa fanikulttuuri synnytti tälle todelliset maailmanmarkkinat. Löytyi fanitekstityksiä, muokkauksia, dubbauksia, sarjakuvia, vaatteita ja tuotteita. Ja näitä seurasi viralliset versiot. Kuluttajat loivat siis tarpeensa itse laittomasti ja liiketoiminta seurasi perässä. Ja tämä animen maailmanvalloitus oli aika pitkälti tämmöisen laittoman fanikulttuurin ansiota. Nyt vapautta rajoitetaan sillä tavalla, että lain tulkinta tiukkenee koko ajan. Tässä on ollut nämä vertaisverkkoihin liittyvät tapaukset Suomessa, Finfactor-tapaus, muutamia DC++-palvelinten ylläpitoja. Ja ne edustaa ennennäkemättömän laajaa tulkintaa palveluntarjoajan vastuusta. Näissähän se itse palvelussa ei levitetä mitään sieltä palvelimilla, vaan se palvelu toimii tällaisena välittäjinä, jotka ikään kuin tuo käyttäjät yhteen ja kaikki aineisto liikkuu suoraan käyttäjältä toiselle. Ja näin suhteen, että palvelutarjolla ei ole vastuuvapautta, vaikka tätä aineistoa ei olisi pyydetty poistamaan tai sen saatavuutta estämään mitenkään. Ja tässä on tämmöinen tulkinta, että sillä, että nämä on perustanut tämmöisen palvelun, niin se pelkästään tekee niistä samalla tavalla vastuullisia kuin niistä itse tiedostojen jakajista, vaikka ne palvelun ylläpitäjät siinä ei niin kuin se ylläpito niin mitään jakamista liitykään. Ja ei edes siis avunannosta tuomittu, vaan ihan tekijöinä. Ja tämä oli siinä Euroopassa suht harvinainen tulkintakin. Esimerkiksi Ruotsin Pirate Bay-tapauksessa tuomittu oli avunannosta eikä varsinaisesta tekemistä. Ja tämän seurauksena, tämmöisen lantumikana seurauksena on se, että Suomeen ei synny omaa YouTubea. YouTube olisi täysin laiton palvelu Suomessa, koska toisin kuin nämä vertaisverkkopalvelujen ylläpitäjät, niin YouTubehan pitää näitä teoksia omilla palvelimillaan, mikä tekee siitä vielä enemmän syyllisen ja vastuullisen. Johtopäätös tästä on se, että Jenkeissä lainsäädäntö on paljon lievempi. Jenkeissä YouTube on vastuussa tekijänoikeusrikkomuksista vain, jos ne kieltäytyisi poistamasta jotain teosta, vaikka oikeudenhaltija on pyytänyt poistamaan sen. Et jos joku on laittamassa saatavilla, oikeudenhaltija pyytää poistamaan, YouTube poistaa, YouTube ei ole enää vastuussa. Tämä korkeimman oikeuden lain tulkinta on nyt se, että Suomessa se on vastuussa kaikesta siitä, mitä sinne laitetaan. Ja mihinkään muuhun johtopäätökseen ei oikein voi tulla. Ja tämä jos mikä niin kuin vaikeuttaa jo siis elinkeinovapautta, sananvapautta ja muuta. Nyt näiden tapausten perusteella voi myös vetää semmoisen johtopäätöksen, että linkittäminen laittomasti saatavilla olevaan aineistoon on laitonta. Esimerkki tapauksena tästä Uuden Suomen blogipalvelussa oli erään perussuomalaisen eduskuntavaaliehdokkaan blogissa linkki kirjoittajan lempikappaleeseen YouTubessa ja sitten hän kehotti kommentoijia heittämään linkkejä omiin lempikappaleisiinsa. No, tämä on oman lain tulkintani mukaan, tai siis tämmöinen, mitä tästä nyt voi näistä korkeammalla mainitsemista ennakkotuloksista päätellä, niin tämä olisi siis laitonta. Se auttaa niin kuin avuna, vähänkäänkin avunantoa laittomien teosten laittoman levittämiseen. Ja kirjoitus on sitten, kun tämä blogikirjoitus on sitten poistettu, en tiedä, poistiko hän itse sen vai onko uusi Suomi poistanut sen. Veikkaisin, että hän on itse poistanut sen, koska huomautin hänelle tästä aiheesta, että nämä saattaa olla laitonta ihan piruuttani. Tämä on aika kummallista tämä linkittämisenkin käyminen. Linkittäminenhän on vähän sama kuin lähdeviite, se viittaa muiden tekemään aineistoon. Ja sitä rankaiseminen on aika tuhoisaa sananvapaudelle vastaavalla tavalla kuin jos kiellettäisiin, että jotain kirjoissa ei saa mainita tiettyä kirjaa esimerkiksi. Koska se kirjan nimenomaan, jos jossain kirjassa pitää tähänkin toisen kirjaan, että sen ja sen nimestä kirjasta löytyy tätä aineistoa, niin sehän on suoraan niin kuin ikään kuin sen kirjan mainostamista. Ja tällä logiikalla, jos linkittäminen on laillista, niin sen on laitonta, niin silloin senkin pitäisi olla laitonta. Ja tästä ei tulisi mitään. Siis se on erittäin toisessa sananvapaudessa, että ruvetaan niin kuin laajemmin paremman täytäntöön. Tekijänoikeus toisin sanoen rajoittaa sitä, miten saamme keskustella musiikista internetissä tai missä tahansa muustakin.
jos emme saa linkittää tai levittää, linkittää mihinkään teoksiin, mitä me haluamme, mistä me haluamme keskustella tai levittää niitä, niin se silloin rajoittaa keskustelua. Se tiukentaa niitä puitteita, missä sitä keskustelua voidaan käydä. Eli tekijänäkö se ottaa sananvapautta. Ja tältä kannalta yhteiskunnallisen keskustelun kannalta ja sitten myös tämän fanikulttuurin ja niin kuin omaehtoisen luovuuden kannalta. Ja minun mielestäni vain oikeasti haitallinen toiminta pitäisi voida kieltää. On aika kyseenalaista, että miten tällaisesta fanikulttuurista, yhteiskunnallisen keskustelun käymisestä siihen liittyvästä teosten käytöstä voisi olla haittaa, niin kuin oikeasti haittaa. Ja pientä haittaa jopa pitää sietää, koska nollatoleranssi menee aina liioitteluksi. Joka tapauksessa siitä tulee sitten vain huonompia seurauksia meidän lapsi pesuveden mukaan. Eli joku pieni haitta, mitä ehkä tulee siihen mun mielestä vielä peruste kieltää sitä, koska se nollatoleranssi ottaa loppujen lopuksi isompaa haittaa. Eli sen sananvapauden rajoittumiseen. No, mutta epäkaupallisen käytännön osalta tekijänoikeus on käytännössä lakannut olemasta teksteillä ja kuvilla. Kuvia esimerkiksi levitetään toisten kuvia niin täysin surutta netissä, eikä siis sillä oikeastaan ei sitä oikeastaan välitetä. Tekstien osalta erityisesti viittaisin musiikkikappaleiden sanotuksiin, jotka on siis niin kuin ikään kuin runoiteoksina suojattuja erikseen. Mutta netistä löytyy hirveän määrä sivuja, joissa on musiikkikappaleiden sanotuksia luvattomasti. Tämäkin tietysti osa sitä fanikulttuuria. Kun tykätään jostain biisistä, niin sitten mielellään lauletaan sitä mukaan ja sitten on kiva, ne sanat siellä netissä. Mutta sekin on laitonta. Musiikkielokuva ja ohjelmistajalla kuitenkin vielä yrittää käydä piraattien kimppuun vähän vaihtelevalla menestyksellä. Mutta veikkaanpa, että hekin tulevat häviämään tämän taistelun tekniikan kehityksen myötä. Ja kommenttini tähän onkin, että laillistetaan se epäkaupallinen käyttö. Se on reilua, se on joka miehen oikeuksiin verrattavissa olevaa käyttöä, eikä siitä ole niin suurta haittaa. No, siitä, en tiedä, onko sitä haittaa ylipäänsä ollenkaan, jos sitä jotain pientä haittaa, niin se on kuitenkin niin pientä, että se ei riitä kielon perusteeksi. Mutta laajistetaan se. Välikysymys. No. Miten tuo on ihan, asiahan nyt on niin, että eihän tuollaista taistelua pysty voittamaan, mutta tavallaan niin uskotko ihan oikeasti, että jos mennään 10 vuotta eteenpäin, niin ettei tämä nykyinen tilanne vaan niin jatkuu, että vai että, niin kuin, onko niin kuin, elokuva-alalla tai musiikkialalla oikeasti sellaista henkilöä, joka niin sanoo, että hei, että tehdään sittenkin toisin. Leikkaan, että se riippuu vähän siitä, että toteutuuko toi Kain mainitsema piraattidilemma, eli lähteekö tavallaan nämä ideettelisivät oikeasti niin kuin kehittämään palvelujaan ja tekemään sellaisia palveluja, joita kuluttajat käyttää mieluummin kuin niitä piraattipalveluita. Sehän on aika poikkeustila kuitenkin, että tämmöiset harrastelijavoimien yhdet vertaisverkot on. Ihmiset kokee harrastelijavoimien yhdet vertaisverkot paremmiksi palveluiksi, kun näyttävät kaupalliset palvelut, niin kehittämisen on käytetty oikeasti rahaa. Niin sehän on aika outo tilanne, että kyllä normaalisti kaupallinen palvelu on parempi. Ja jos se menee tähän suuntaan, että ihmiset, että parempia palveluita tulee ja ihmiset siirtyy niiden käyttäviksi, paljolti, niin silloin mä luulen, että se tavallaan se sotiminen ikään kuin piratismia vastaan niin kuin unohdetaan. Toinen on sitten se, että en osaa sanoa kauanko siihen menee, mutta jossain vaiheessa, kun nettiyhteysnopeudet kasvaa ja koneiden tallennuskapasiteetti kasvaa, niin jossain vaiheessa huomataan vaan, että kaikilla ihmisillä onkin kaikki maailman koskaan tuttu kulttuurikoneellaan tai muuten saatavilla, että mitä sitten tehdään. Sitten sille ei vaan enää voi mitään, vaikka kuinka haluaisi. Mä luulen, että tämä juttu muuttuu siinä vaiheessa, kun teidän sukupolvi on tuolla eduskunnassa tai tuomioistuimissa korkeimmassa hallinto-oikeudessa, koska nyt ne, jotka päättää näistä asioista, niin ei ole niitä ihmisiä, jotka puhuu tietokonetta ja internetiä äidinkielenään. Siihen menee niin kuin 40 vuotta ennen kuin meidän sukupolvi on, tai 30 vuotta. No, ennen kuin on edellistynyt, niin siihen ainakin. Mutta Eikä tämä nyt ole myöskään ihan täysin sukupolvikysymys, että kyllä nuoremmistakin sukupolvista löytyy niin, niin sanotusti perinteisesti ajattelevia. Tässä me voisin kyllä keskustella puhua pitkään siitäkin, no. että mun mielestä niin kuin, yhteiskunta on vähän huonosti siinä, että niin kuin nuoret sukupolvit joutuu taistelemaan, jotta saa ne omat arvonsa
yhteiskuntaa, niin sitten siellä on myös seuraava sukupolvi, on eriarvoista, joka taas haluaa ja ajaa niitä omia arvoja. Mutta ehkä en puhu siitä tämän enempää, mutta siis toi on laajempi yhteiskunnan ongelma. Eli mennään tänne veljeyden puolelle, vapaudesta veljeyteen. Ja jakaminen toisille on lähimmäisen rakkautta ja sen takia se opetetaan jo lapsille. Jos on karkkia, niin siitä pitää antaa muillekin, koska se on hyvää käytöstä ja se on myönteistä. Ja se tuntuu itsestäkin loppujen lopuksi mukavalta. Ja nytten internetin myötä omastaan voi nyt jakaa ilman, että tai itse asiassa tietotekniikan kehityksiä, mutta yleisemminkin jo niin kuin videonauhurien ja kasettisoitinten myötä, mutta erityisesti netin myötä, niin omasta voi jakaa ilman, että edes itse menettää mitään. Eli on helppo kopioida karkkipussista, kun antaa toiselle karkkia, niin ei voi itse syödä sitä karkkia, mutta kun omalta kovalevyltään kopioi jollekin toiselle musiikkia, niin silloin se pysyy vielä itselläkin. Ja silloinhan se jakaminen on vielä helpompaa, kun ihmisellä on muutenkin tämä taipumus tähän jakamiseen toisten kanssa, niin silloin kun se tulee vielä näin paljon helpommaksi, niin se lähtee todella liikkeelle. Pieni hyppy siitä, mihin se, tai ei oikeastaan hyppy oikeastaan, ehkä tarkennus siihen tähän jakamisen lähimmäisrakkausfunktioon. YouTube-nostalgia on aika selkeä ilmiö nykyään. Vanhoja musiikkiesityksiä, TV-ohjelmia, jopa mainoskatkoja pistetään YouTubeen, ne on ajankuuja omasta ajastaan ja ne on ihmisille tärkeitä, jotka on katsonut niitä monta kymmentä vuotta sitten. Nämä ihmiset löytääkin ne YouTubesta, kiittää videon kommenteissa vuolaasti sitä ihmistä, joka on laittanut sen laittomasti sinne palveluun, että kiitos kun laitoit tämän lapsuuteni TV-ohjelman tänne YouTubeen ja pääsin katsomaan jotain aivan mahtavaa. Ja moni näistä voi olla semmoisiakin, mitä oikeastaan saa edes mistään muuten. Että jos joku on joskus nauhoittanut VHS-kasetilleen 80-luvun mainoskatkoja, niin sitä voi ostaa mistään DVD:ltä. Joskus ne on suoraan niiden TV, joskus niitä voi ostaa DVD:llä ja joskus ne on tällaisia TV-sarjoja ja muita, mutta kuitenkin se on tämmöistä, pidettiin itse jostain esityksestä tai sarjasta ja halutaan jakaa se kokemus muiden kanssa. Tämä on tietenkin laitonta. Ihmisten moraali ennen oli se, että ostan radion, istun sen ääressä ja odotan toivekappaletta ja nuorten sävellahjasta ja musiikki tulee radiosta ilmaiseksi. Ja ihmisten moraali nykyään on se, että ostan tietokoneen, istun sen ääressä ja sieltä tulee musiikkia ilmaiseksi. Tämä on se, mitä niin kuin tavallinen ihminen ajattelee näitä laitteita käyttäessään. Ei radiota kuunteleva teini joskus aikanaan, ei hän miettinyt sitä, että jotain radiosoiton tekijänoikeuskorvauksia, eikä samalla tavalla nytkään netistä musiikkialla tavalla mieti mitään tekijänoikeudellisia seikkaisia. Heillä on vaan tämä, että mä ostan jonkun laitteen, niin sitten sieltä saa jotain, se on niin kuin ilmaista. Ja tämähän on totuttu ja tämä jatkuu. Mutta jostain syystä nyt on yhtäkkiä keksitty, että tämä on kiellettyä joidenkin mielestä moraalisesti tuomittavaa. Se on aika kummallista. Se on tavallaan ehkä reaktio siihen, että tämä jakaminen on nyt ihmisten kesken niin paljon tehokkaampaa ja se on niin erillään siitä virallisesta markkinoiden rakenteesta. Mutta se on tämmöinen lobattu reaktio, mikä on mun mielestä vastoin ihmisen luonnollisia käyttäytymismalleja. Tämä että pidetään että kiellettynä ja moraalisesti tuomittavana tällaista. Motivaationahan esimerkiksi fanikulttuurille on julkisuus, yleisön saaminen, eli siis yleisön saaminen ja sitten vertaispalaute. Julkisuus tarkoittaa sitä, että kun tekee jonkun teoksen, niin on mukava yhä ihmiset kirjoittaa runoja pöytälaatikkoon, mutta yhä useammin, varsinkin nuoremmat sukupolvet arvostaa sitä, että sillä heidät toimii sen motivaationa, että kun teen jotain omaa, niin laitankin sen muille nähtäville. Ja usein se teen jotain omaa tarkoittaa sitä juurikin sitä, että leikkaan jostain TV-sestä pätkää ja pistän biisin taustalle ja osoitan näin muille, että tykkään tästä sarjasta. Toinen on sitten vertaispalaute, että kirjoitan vaikka fanifiktiota ja saan sitä palautetta ihmisiltä ja kehityn ihmisenä ja on kiva kuunnella hyvää palautetta. Motivaatio ihan pelkästään teosten jakamiselle netistä, kokonaisesti teosten jakamiselle netistä on se, että sinä annat jotain minulle ja minä annan vastineeksi jotain sinulle. Hyvin yksinkertaista, että kumpikin osapuoli tuntee saavansa siitä jotakin ja se on tätä ihmisen luonnollista toimintaa, ei sitä ajatella sen kummemmin. Joo, tarkoittaako tämä
sitten sitä, että nykyiset sukupolvet on tällaisia kaikki mulle heti nyt ihmisiä, jotka vain välittämättä seurauksista haluaa saada kaikkea. No ei, vaan kyllä ja ei. Siis ihmiset haluaa kyllä itselleen kaiken heti nyt, mutta haluaa myös kaikille muille sen heti nyt. Eli ihmiset on kaikille heti nyt ihmisiä. Eli on sellainen arvomaailma, että mikä ei sekään ole mitenkään uusi, että kulttuurin ja tiedon pitäisi olla mahdollisimman vapaasti kaikille saatavilla ja ilmaiseksi mielellään. Ja unelmana on se, että kaikki kulttuuri ja tieto olisi aina kaikkien käytettävissä. Tämä ei sinänsä ole mitään maksullisuuden vastustamista, mutta se on kuitenkin yhteisöllisyyden kannattamista, vaan se on yhteisöllisyyden kannattamista, että ihmiskunnan yhteisestä kulttuuri- ja tietopääomasta pitäisi kaikkein päästä hyötymään mahdollisimman hyvin. Tästä oikeastaan päästäänkin tähän, että jos et jaa, olet itsekäs, haluat pitää asian, joka sinulla on vain itselläsi, vaikka voisi sitä jakaa sitä muille. Et se on vähän niin kuin ihminen, joka ei jaa musiikkikuvaamassa netissä, on vähän kuin lapsi, joka ei ole sulla tämän karkkipussistaan niin tämän karkkia kavereille. Ei semmoista pidetä hyvänä käytöksenä. Siirrytään tasa-arvoon. Tasa-arvo on kulttuuria köyhille. Sitä edustaa muun muassa kirjastolaitos. Ja itse asiassa kirjastoistahan ei oikeastaan ole maksettu niinkään juurikaan mitään kirjastokorvauksia aikaisemmin. On ollut kirjastokorvaus, nimellä kulkeva korvaus, mutta se on vaan sellainen, se ei kohdistu mitenkään lainausmäärien perusteella, eikä muuten vaan se on sellainen yleinen raha, mikä käytetään kotimaisen kirjastojen tukemiseen. Nyt EU:n vaatimuksesta pari vuotta sitten Suomessa otettiin käyttöön tämmöinen varsinainen lainausmäärin perustuvien kirjastokorvaus, sitä aikaisemmin sellaista ei ollut. Eli kirjasto toteutui tällaista ilmaisjakamisen ideaa, mitä niistä asioitakin toteuttaa. Ja kirjastojen luonnollinen rooli tietoyhteiskunnassa olisikin mielestäni olla teosten digitaalisten kopioiden ilmainen jakelupaikka. Eli kirjastot maksaisivat levittäjätaholle ja tuotantoyhtiölle tai muun tekijälle, niin siitä, että he saa ottaa tämän kopion valikoitiin saa sitten kirjaston nettisivuilta, ihmiset voisi käydä ilmaiseksi latailemassa niitä teoksia pysyvästi koneelle. Tämä olisi sitä ihan sama kirjaston idea kuin mikä on aikaisemminkin on ollut. Se olisi se luonnollinen rooli. Sitten sanoisin, että sitten kun tehtäisiin yhteiskunnan panostuksella tämmöinen kirjastossa tämmöisiä latauspalveluita, niin kyllä tuommoiset vertaisverkot loppuisi aika lyhyen. Se olisi niin paljon parempi palvelu kuin mikään vertaisverkko. Että teikkaan, että se vähentäisi laitonta latausta aika reippuasti. Lisää tasa-arvoon ongelmia. Epätasa-arvoinen lainvalmistelu tekijänäköksiin liittyen on ongelma. Opetusministeri kuuntelee vain oikeudenhaltijan edustajien propagandaa, joka todellakin on välillä propagandaa. Esimerkiksi nyt on juuri tämä varoituskirjalaki, jossa siis halutaan tehdä sellainen lakimuutos, että oikeudenhaltijat voisivat pakottaa teleyritykset lähettämään ihmisille, joita epäillään tekemällisiä rikkomisesta, niin tämmöisiä varoituskirjoja kotiin. Ja tässä valmistelutyössä esimerkiksi siteerataan suoraan sellaista tutkimusta, jonka on tehnyt tällainen taho, joka suoraan sivuillaan ilmoittaa, että he toimittavat sellaisia tietoja, mitä asiakas niin kuin haluaa. Eli siis tekevät sen tutkimuksensa niin kuin metodit sellaisiksi, että siitä saadaan haluttu tulos. Ja tämä on aika, siinä on siis tullut sellainen tutkimustulos, jossa väitetään, että piratismi aiheuttaa niin, niin paljon rahallista haittaa ja johtaa niin, niin monen työpaikkojen menetykseen, ja tämä on täysin niin kuin puolueellinen tutkimus. Ja tätä on kuitenkin yksi hallituksen esityksen keskeisistä perusteluista, niin vahva on se lobbausvoima. Kun asiasta olisi kuitenkin ihan puolueettomien akateemisten tahojenkin tutkimuksia, mutta on päädytty käyttämään tällaista lobbaustutkimusta. Se on aika huolestuttavaa yhteiskunnassa. Toinen on esimerkkinä tämmöinen ACTA-sopimus, joka on virallista nimeltään väärentämisen vastainen kauppasopimus, mutta ihan sitten yritetään ujuttaa myös tällaisia tavallista nettipiratismia koskevia säännöksiä. Yhdysvalloissa kansalaisjärjestöille ei annettu mitään tietoa tästä. Verrattiin kansalliseen turvallisuuteen, että ei voida kertoa sopimusneuvottelujen sisällöstä mitään. Sen sijaan oikeudenhaltijoiden edustajille annettiin pääsy näihin tietoihin. Muissakin maissa tämä valmistelu on ollut salaisia tyypilliseen kauppasopimusten valmistelutyyliin, mutta tämä tarkoittaa sitä, että aika vaikea käydä yhteiskunnallista keskustelua asioista, josta ei virallisesti tiedetä mitään, vuotoja on onneksi tapahtunut. Ja sitten kun tämä lainvalmistelu tekijänäköksiin liitteen on tällaista, niin seurauksena on se, että
hait vaarantavat yksityisyyden suojan ja oikeusturvan. Puhutaan sitten, että pitäisikö nettiyhteydet panna poikki, antaa oikeudenhaltijoille poliisioikeudet. Tiedeteollisuus esimerkiksi lobbasi EU-tasolla sitä, että kun tuli tämä teletunnistetietojen tallennusvelvollisuus, eli tallennetaan, että kuka on soittanut kenelle ja milloin, ja se on tarkoitettu siis terrorismin torjuntaan, niin tiedeteollisuus lobbasi EU-tasolla, että tätä voisi käyttää myös tavallisen ihmisten harjoittaman nettipiratismin kitkemiseen näitä teletunnistetietoja. Eli niin kuin piratismi ja terrorismi oli niin kuin heidän arvoon maailmassaan samalla tasolla rikoksina. Ja ei nyt mene tässä nyt sen enemmän näihin yksityiskohtiin yksityisenä oikeusturvan liittyen tämä nyt tällaisena pienenä mainitaan, mutta tärkeänä. Joo, tämä onkin online viimeisessä kohdassa, tai siis tässä tasa-arvo-osuudessa, niin se loppuu kohta puolina. Se on myöskin tasa-arvo-ongelma, että mielestäni, että erilaisten kiertokeinojen käyttäjät saa parempaa palvelua kuin ne, jotka ikään kuin noudattaa että palvelun ehtoja. Esimerkiksi Yle Areenasta ja YouTubesta saa videot kyllä tallennettua omalle koneelleen, jos osaa. Virallisesti siellä ei ole mitään tallenna tästä nappia, mutta jos osaa käyttää tällaisia erillisiä ohjelmia, niin ne kyllä saa sieltä. Ja tämä, en osaa sanoa, onko tämä laillista. Se riippuu siitä, että tuleeko sinne kierrätäneeksi tehokkaan kopiosuojauksen, että kiertääkö ne ohjelmat kopiosuojauksen, siinä mä en osaa sanoa suoraan sanottuna sitä. Eli en tiedä, onko se laitonta. Saattaa olla, tai sitten se voi olla hyvin laillistakin. Mutta onko tämä reilua, että niin kuin, tarjotaan ikään kuin tämmöisiä rajoitettuja palveluja, ja sitten jos vähän niin kuin osaa kieltää niitä rajoituksia, jos niin tietenkin se tarjota vähän paremmat, niin sitten saakin se sama palvelusta paljon enemmän irti. Joo, se olikin näköjään viimeinen sitten. Esimerkiksi kyllä pitää olla viimeinen. No. Kuitenkin pieni minun vuosien yhteenveto, eli vapausvedessä tasa-arvoissa sellaisia teemoja, mitä tulee esille, kun puhutaan piratismista. Ja mielestäni olen esitellyt tässä erilaisia ongelmia, mitä tähän nykyiseen tiukkaan lainsäädäntöön liittyy. Ja ne ratkaisuna kaikkeen esitän, että teosten kaikki epäkaupallinen käyttö pitäisi laillistaa ja silloin saataisiin lisättyä sekä vapautta viljelijöitä että tasa-arvoa, jotka ovat tässä yhteydessä hyvin perusteltuja arvoja ja niiden edistäminen on perusteltua. Eli jos vähän niin kuin höllennetään tahtia, laitetaan, sallitaan reilu käyttö, mahdollistetaan tämmöiset jokamiehen oikeudet teosten käyttäjien suhteen, ei lähteä puuttumaan siihen, mitä tavalliset ihmiset harrastelee vapaa-aikanaan, niin silloin sillä saavutetaan ensinnäkin parempi sananvapaus ja ilmaisun vapaus, tasa-arvoisempi yhteiskunta, ja pystytään, ihmiset pystyvät rauhassa harjoittamaan sitä solidaarisuutta, mitä heillä on luonnollista harjoittaa. Ja sitten tosiaan lopuksi saa ladata joka piraatin oikeuden, löytyy netistä.